Tervetuloa kuntoutuksen tulevaisuuden maailmaan. Mukavaa, että olet löytänyt tänne. Lähdetäänkö yhdessä tutustumaan kuntoutuksen tulevaisuuteen? Olit sitten kuntoutuja, asiantuntija, opiskelija tai vain kiinnostunut kuntoutuksen tulevaisuudesta, olet oikeassa paikassa. Tällä sivustolla voit löytää ajankohtaista tietoa kuntoutuksesta sekä keskustella toisten kanssa sinua kiinnostavista aiheista. Tavoitteenamme on kehittää vuorovaikutuksellinen ja tietoa integroiva alusta, joka kokoaa eri kanavista kuntoutuksen liittyvää tietoa helposti eri sidosryhmien löydettäväksi ja hyödynnettäväksi. Kun kirjaudut sivuston käyttäjäksi, saat mahdollisuuden keskustella toisten ammattilaisten ja kuntoutujien kanssa sinua kiinnostavista aiheista ja voit löytää mielenkiintoisia mahdollisuuksia kehittää omaa osaamistasi kuntoutuksen saralla. Voit myös julkaista omia blogeja sekä mainostaa tulevia tapahtumia. Toivomme, että tämä sivusto innostaa sinua olemaan osa tulevaisuuden kuntoutusta.